Hyvät kansalaiset, tänne on väkerretty näköjään sauna tänne maakellariin. Täällä on sauna. Aika kähenolonen sauna meinaa. Puusauna. Täällä on tällainen vilponen tunnelma. Mutta sauna kuin sauna. On kyllä oikeasti aika hieno, jos sinne kattelee, että tänne kellariin on rykästy tällainen. On rykästy tällainen ja siellä voi sitten hikoilla itsensä puhtaaksi.